Hän on kielitaitoinen, sosiaalisesti lahjakas, lukenut ja nähnyt maailmaa monen eri ministerin ominaisuudessa. Eli siis periaatteessa täydellistä presidenttiainesta. Suomalaiset ovat kuitenkin vähän sellaisia, että suhtautuvat nihkeästi, jos joku on liian hyvä kaikessa. Kokoomuksen presidenttiehdokas Alexander Stubb tuli Firenzen yliopistosta suoraan presidenttikilvan kärkeen ja vetää nyt ainakin kaikkein sporttisinta vaalikampanjaa. Tästä voi tulla kohu, kun on tää sortsi. Ja kello 2 yöllä naapuri soittaa, voisit sä hakea pois. Oikeastaan kaikki ikään kuin kiinnostaa se, että minkälaista on olla nyt Helsingissä Firenzen jälkeen? Ihan kiva, vähän kylmempää, mutta mitäs tässä raikas talvi, hyvä meininki. Kerro sitä Firenzestä vähän, minkälaista se elämä on siellä? Se on kaunis kaupunki, se on kiva kaupunki, italialaiset on mukavia, vilpittömiä, rauhallisia, siellä on hyvää ruokaa, vähän liikaa bistecca fiorentina ja muuta, mutta kyllä mä oon tykännyt, kulttuurikaupunkihan se on. No sitä mä sitten ihmettelenkin, että miksi sinä haluat sitten olla Suomessa ja Espoossa, etkä Firenzessä, minulta kysyttäisiin, minä olisin jäänyt niin, sinne. Kato, joku on sanonut, että nyt Alex, sun Dolce Vitas tulee Via Dolorosa. Näin siinä käy. Tää kampanja, mitä sä nyt vedät, vedätkö sitä vähän samalla tavalla kuin urheilusuorituksena? Joo, ilman muuta. Ja tietysti kolmessa vaiheessa. Ensin on peruskuntokausi. Joo. Nyt meillä on menossa tällainen vauhtikestävyyskausi, eli tehdään vähän intervallireenejä. Ja sitten varsinainen kisakausi tulee pienen joulutauon jälkeen tammikuussa ja helmikuussa. Pitää jaksaa loppuun saakka. No, millä sitä niin kuin jaksaa? Toihan sanotaan tämmöistä tänään, kuinka monta haastattelua on ja mikä se kalenteri on sun kalenteri? No, ennen tänään on oikeastaan aika rauhallinen päivä. Itse asiassa on melkein vapaa päivä, eli meillä on 4-5 juttua suunnilleen. Mutta viime viikolla esimerkiksi oli vähän rankempaa. Et kyllähän siinä niin kuin aina välillä käydään niin sanotusti limitillä, mutta mulla on sellainen filosofia, joka on 1+1+1, joka on siis just näin. Ja se tarkoittaa sitä, että päivässä pitäisi lukea tuntikirjaa, liikkua tunnin ja somettaa vain tunnin. Missä sä luulet, että mä epäonnistun näissä? Mä veikkaan tuossa lukea kirjaa tunnin. Ei. Somettaa tunnin. Se menee aina yli. Mä olen tehnyt muisteluvideon, jotta vähän niin kuin, tää on lyhyt. Onko tää uhka vai mahdollisuus? Tää on kyllä, tää on ihan mahdollisuus. Oota nyt, panas tuosta äänet päälle. Pieni hetki noin. Oota. Hänellä on kyky itse ironiaan. Ei jää sanattomaksi edes silloin, kun juhlapöydästä poistetaan ulkoministeri Stubbin lautanen, koska presidentti haluaa tulla syömään. Me mennään nykyisen perustuslain mukaan. Et siinä mielessä mun mielestä esimerkiksi ulkoministerillä ei nyt ole mitään urputtamista tästä ollenkaan. Ilmiömäinen nousu politiikan huipulle, kun pääministeri Katainen antoi vuorokauden aikaa pohtia, suostuisiko Ilkka Kanervan tilalle ulkoministeriksi. Kondi. Totta kai suostui, ja sitten alkoikin Alex näkyä joka puolella. Vankat tiedot EU:sta, poikkeuksellisen hyvä kielitaito ja sulavat sosiaaliset taidot näkyvät vankkumattomana itsevarmuutena. Opintoja ja tutkintoja huippuyliopistoista, Sorbonne Pariisissa, School of Economics Lontoossa ja Eurooppa-yliopisto Belgian Bruggessa tai Bruggessa, miten se nyt sitten lausutaankin. Feministi ja liberaali konservatiivi, jolle politiikka on tärkeää, mutta urheilu ajoittain vieläkin tärkeämpää, kuten teräsmieskisoissa Saksassa. Täytyy sanoa, että on perhosia vatsassa ehkä enemmän kuin töiden kautta, mutta mä nukuin ihan hyvin viime yönä. Ja on sanonut katuvansa 4 asiaa, ja niistä hän listaa nyt vielä kerran ainakin 3, samalla kun kertoo, kuinka tuo Brugge tai Bruges lausutaan oikein. Sä oot tehnyt töitä tuonne. On. Kerropa nyt, mitä se Brugge lausutaan? Kyllä se on siis, sehän on flaamilaista aluetta, se olisi Brugge. No niin, Bruges, se on sitten niin kuin ranskas, koska se on ranskankielinen ja englanninkielinen koulu. Meillä se oli Bruges. Eli Bruges. Joo, Brugge muuten. Brugge. Tämä on hirveän hyvä tässä tämmöisessä ihmisten kanssa. Siis miten sä tervehdit ihmisiä? Sä oot hirveän sulava. Mä oon kasvanut sellaisessa rakastavassa, avoimessa perheessä. Mä oon luonteeltaan aika avoin aina ollut. Et ei ollut sillä tavalla hirveitä estoja. Äiti oli sellainen. Ja mä oon tykännyt ihmisistä, erityisesti sellaisista, jotka niin kuin välittää, on empaattisia tai positiivisia. Sitten mä huomaan myös, että jos on negatiivinen ihminen, niin se vähän niin kuin vie virtaa. Sitten mä muistan mun isän äiti, Famu, se sanoi, kun mä lähden Jenkkeihin vaihto-oppilas 85-86, sanoi, että
Kom ihåg Alex, att prata är silver, att tiga är guld. Mutta niinku tuli himaa sieltä, mä sanoin, famu, toi nyt ei ollut ihan välttämättä se paras neuvo. Että... Etkä ole noudattanut sitä. No en mä siellä jenkeissä. Et ole hirveästi vaiennut. Miten jos sä menet sinne, niinku, no ole jenkkeihin ja oot hiljaa, niin ei sit tuu mitään. Mutta selvästikin huumori ja semmoinen tietty relaus, se on se, mistä sinä pidät ja mikä tekee susta poikkeuksellisen poliitikon. No siis, joo, mä toivon näin. Mä luulen, että silloin kun mä tulin politiikkaan, niin koska mä olin aika avoin ja suorapuheinen, niin se omalla tavallaan, että oli oma itsensä, se toimi. Mutta sitten esimerkiksi kun mä tulin pääministeriksi, niin mä jatkoin sitä omana itsenä olemista ja sitten se ei kyllä enää toimi. Tuli vaikeuksia. No tuli vaikeuksia, että niin kuin nähtiin, että nyt ravistelee instituutiota liikaa. Ja kyllähän mä sitten ymmärsin, mutta siinä vaiheessa oli oikeastaan jo myöhäistä, koska aika nopeasti noin niin kuin käänteet tapahtuu. Mutta kyllä mä edelleen olen, sit on niin kuin kaksi asiaa, joista mä haluaisin pitää kiinni. Yksi on luottamus, eli että sä luotat toiseen ihmiseen. Ihan niin kuin loppuun saakka, vilpittömästi. Ja sitten toinen on se, että sä voit olla oma itsesi, siis tiettyyn pisteeseen saakka. Että okei, siinä vaiheessa kun mun lapset sanoi, että hei pappa, nyt oli niin kuin bad dad joke, että anna on. Niin. Mutta niin ne lapset aina sanoo, että no, se niin on ne aina, isä, niin isä on aina nolo, ei niin sille ne voi aina sanoo, joo. Kerropa, minkä takia sinä haluat presidentiksi? Jos me lähdetään siitä, että tämä ei ollut niin sanotusti elämän suunnitelmissa muutama vuosi sitten. Että oli sellainen tunne, mä olin tullut politiikan ulkopuolelta. Ja olin omalla tavallaan vähän sattuma ulkoministeri jopa. Eli ne asiat, jotka johti siihen, kuten tuossa videossa näytit, niin oli tarkoitus olla Brysselissä ja niin edespäin. Sitten kun oli ollut ulkoministeri, valtiovarainministeri ja pääministeri, joka on siis Suomen historiassa harvinaista, että ollut kaikki, niin tuli se tunne, että nyt on niin kuin tehtävä suoritettu. Ja oli tarkoitus jatkaa eteenpäin. Mutta sitten sen jälkeen, kun Putin ja Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin me ruvettiin kotonakin puhumaan vähän siitä, että jos tästä nyt tulee niin kuin NATO-Suomi ja nyt on tiukka kansainvälinen tilanne. Saanko kysyä, kuka sen otti sen keskustelun esiin? Sanoiko vaimo, että ajattelin muuten Alex, että sinä voisit tulla presidentiksi? Ei se oikein niin tainnut mennä, mutta se meni. Mä en oikeastaan ihan tarkkaan muista. Me ollaan vaimon kanssa aika telepaattisia. Että ei tarvii hirveästi niin kuin puhua, vaan sä katsot toista ja sit sä ymmärrät. Okay. Jossain vaiheessa alkoi keskustelu siitä, että mitä jos. Ja vaimon tulokulma oli ihan suoraan. Hän on siis kaksoiskansalainen ja puhuu Suomesta aina me-muodossa. Ja sanoi, että nyt me ollaan vaarallisessa tilanteessa. Meillä on uhka, että pitäisikö sinun nyt vielä kerran niin kuin harkita. Ja siitä se pohdinta sitten lähti. Oletko törmännyt siihen, kun olet tuollainen itsevarma ja niin kuin sulava, että kun suomalaiset on kuitenkin sellaisia, että jos joku on liian täydellinen tai liian itsevarma, että se ärsyttää? No en mä ole siihen suoranaisesti törmännyt ja ehkä tässä myös niin kuin auttaa se. Ja siis, omalle persoonallehan voi hirveän vähän, että jos on sitä mitä on, niin ei muutakaan voi olla. Ja ehkä tässä sitten niin kuin särmää tulee myös sitä myötä, että vaikka nimessä on yksi X ja kaksi B, puhuu niin kuin puhuu, näyttää miltä näyttää, jolle ei paljon mitään voi, niin sitten myös ihmiset näkee ja tiedostaa sen, että hei, toi kaveri on myös mokannut. Hän on pyytänyt anteeksi, hän on tehnyt niin kuin hölmöjä juttuja, hän on sanonut jotain hassusti ja niin edespäin. Niin silloin siitä niin kuin katoaa sellainen toivottavasti ainakin sellainen ylimielisyys. Ja kaikista tärkeintä mullahan on henkilökohtaisesti se, että jos olet tavannut minut kahden kesken, että sulle ei jää sitä tunnetta, että toi on ylimielinen, vaan että hän niin kuin välittää. Ja sinullahan on hyvin viisas vaimo, joka voi muistuttaa sinua aina, että Alex, muista empatia, kuuntele muita ihmisiä. Kyllä, ja tässä siis tässä rakkaudessa voi ihmisellä käydä säkä, ja minulla on käynyt säkä ne 29 vuotta, ja toivottavasti myös vaimollani. Ja siinä mielessä on hirveän kiva, että me voidaan puhua kaikesta ihan suoraan, ja kun tuota vaimoani kuuntelin, kun hän piti ensimmäisen julkisen puheensa suomeksi ja sanoi siinä että mieheni on monta asiaa, mutta yksi asia, joka on vahvuus, on empatia, niin silloin tulee kyllä palakurkkuun vanhemmallekin pojalle. Niin, ja se on kyllä paljon sanottu siis vaimolta nimenomaan, kun se vaimo ei voi huijata. No ei varsinkaan mun vaimo, se on kyllä aika suora. Mä olen ymmärtänyt, että se on aika suora. Onko sulla, no mennään nyt sitten vaimoasiaan, millä tavalla sinä osoitat vaimollesi rakkautta? Nyt me ollaan niinku tällä privaatti. Kyllä, nyt lähdettiin menemään vauhdilla siihen suuntaan. Joo. Meillä on sellainen yhteinen kunnioitus ja rakkaus toisiamme kohtaan, joka ei ole tässä vuosien varrella häilynyt. Ja mun mielestä rakkaudessa on aika usein niin, että
se alkaa niin kuin liekillä. No ainakin minun kohdalla, hän ei edes muista meidän ensi kohtaamista, mutta minun kohdalla alkoi. Niin ja se oli muuten ensimmäinen kerta elämässäni, kun olin kärsivällinen. Kerropa siitä liekistä, nyt rupesi kiinnostamaan. No siis joo, ei me tavattiin siellä Brykkässä. Joo. Ja aamupalalla meidän asuntolassa. Ja minähän sitten huomasin heti, että tässä voisi nyt olla jotain. Ja sitten meistä tuli hyvät kaverit, mutta hänellä taisi olla joku toinen. Mutta sitten se toinen myöhemmin jäi, koska olin kärsivällinen. Siinä näet muuten, mitä se kannattaa. Älä muuta sano. Ja niin kuin, meillä on ollut hyvä olla, mutta rakkaus muuttuu siitä liekistä jossain vaiheessa sellaiseksi ystävyyssuhteeksi ja ilman, että se liekki sieltä katoaisi. Kuinka hän osoittaa sinulle rakkautta? Etkä voi sanoa, että se on valtion salaisuus. Se ei ole valtion salaisuus vielä ainakaan. Ei. Se olisi, varmaan niin kuin meille molemmille tulee vähän sellaisia ylläreitä aina. Että joku sellainen pieni ylläri tai ei kerrota, minne mennään, vie ulos syömään tai vastaavaa. Mutta sitten on meillä tällainen yksi standardivitsi kanssa, kun mä käyn tuolla ympärissä kiertämässä ja puhumassa, niin mä saan usein aika paljon kukkia. Sitten mä tuon ne kotiin, rakas, mä toin sulle nää kukat, se kattoo, etkä tuonut, sä sait ne, missä olit puhumassa. Huijari! No toisaalta, no menis muuten hukkaan, se on kierrätystä. No. Our hearts beat to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings, as the chemicals, they take us higher. The night